Tässä on joulukinkku, sitä on nyt leikattu jo osittain. Mitä tää oli? 7 kiloa, tää oli jotain. Joo, joku 7 kiloa. Tosi hyvä tuli. Siis on niinku kostea sisältö ja ei tullut kuiva. Se näyttää, mutta se ei oo. Siis tää ei oo ollenkaan. Tää on ihan niinku kostea. Mut ei oo tosiaankaan mikään raaka. Mut silleen niinku mä tykkään, että siinä on. Sain leikattua sit tällaisia. Toi on se ensimmäinen, niin sen mä syön. Mutta tossa on sit niitä tuoreempia sisältä. Tämmönen joulupöytä meillä on täällä. 5/5. Mössöthän on siis täällä on osittain. Tuolla on potut ja tuolla on laatikoita. Ja tossa on toi, tossa on tota kinkun lientä, eli rasvaa. Laitetaan sitä perunaten päälle lautaselle. Onks tässä sitten rosolli? Sekoitettiin ehkä ensimmäistä kertaa, niin me sekoitettiin semmonen saarioisen rosolli juttu, niin me sekoitettiin se tohon. Että ei silleen joo, että ne otetaan yksitellen, koska ne tuntuu jotenkin kuivalta, niin näin ne on ehkä vähän kivempiä. Sitten on kokonaisia punajuuria, mä pilkoin siihen. Kokonaisia, se on, silloin se on se oikea maku. Joo, siellä on kivoja tommosia. Mistä ne nyt tuli? Vesaloilta. Matkusta, joo. Sitten on tietenkin silliä ja on, mikä toi on? Sipuli pieni. Tuommoinen hillo sipuli. Niin, kattokaa. Ui, ui. Punasipuli. Ja lohi. Lohi. 1,1 kilonen lohi. Se oli semmoinen, se oli semmoinen sintti. Mut siitä tuli, siinä on vielä toinen puoli jäljellä. Tää on niinku se yksi puoli. Et kyllä niinku siitäkin aika paljon jäi syötävää. Iso osa ruokaa oli. Pää ja kaikki. Pyrstöt. Mut kyllä siinä on. Ja toinen koko, niinku toinen puolikas on siitä vielä jäljellä, että saman verran suunnilleen siitäkin tulee. Toi on niinku noin syvä lautana, että siinä on paljon. Ja kaikkia juttuja, mitä nyt tässä ei oo, niin ne on vielä purkeessa. Onks tässä kaikki? Onks tässä niinku kaikki? No, sit mä juon, tai join äsken, koffin jouluolutta. Paljon parempaa pullossa, mutta on toikin 4/5. Joo, ja sitten tota noin, päivän viinat, illan viinat on tässä. Siis onhan se puteli. Se on niin pieni, että tämä kamera ei tarkenna siihen. Onhan siinä. No niin. Noin, kato, tuodaan pieni lähelle, niin sitten alkaa toimimaan. Siinä on 50 milliä. Ihan tarpeeksi. Ollaan kännissä tänään äitin kanssa. No ei. Ei, ne on ruokaryypyt, se on semmoinen hassu tapa, mitä me on. Tai lähinnä äiti on, mä en pysty, mä en uskalla koskaan. Niin siksi mä ostin tämmöisen pienen, ettei se tuu turhaa. Sitten se on taas vuoden verran tuolla jääkaapissa, jos viinaa ei kukaan juo täällä. Niin, eikö se sitten ois siinä tota suurin osa, sieltä vielä jotain kaivetaan jääkaapista. Täällä on tonttu ja täällä on tämmönen kivainen tonttumaailma. No ei muuten maipussista otettu tuo. Ja siisti juttu. Sä tuo. Se on tommonen depressiopukki. En tiedä mikä sitä vaivaa, mutta se ei ole hirveän iloisen näköinen. Se on kärsii jalossa. Niin se on liika varpaa. Joo, siellä on liika varpaita siellä. Niin se on mennyt vähän. Voi voi. Kärsimyksen tie on pukin tie. Vai miten se meni? Joo. Tämmöstä täällä meillä. On, niin, no nyt sitten niin. Sinappia, kahta erilaista. Kahta ei vaihda, toinen on Turun sinappi, mutta sitten tuli tuommoinen Auran sinappi. Turun sinappi on poikotissa. Niin, se on äitille poikotissa, koska se meni Puolaan, mutta sitten se tuli takas, mutta se ei anna anteeksi sitä ikinä. Se meni Ruotsiin ekana ja sieltä sitten millä. No niin, siinä tuli faktaa. Okei, hei, jälki on leipä, pakollinen juttu, vaikkei jaksaisi syödäkään, niin yksi tommonen on syötävä joulupöydässä. Tommonen pilkottu viipale. Joo, okei, selvä. Täältä tähän. Hyvää joulua, Nessu! Tules katsomaan, mitäs Nessulle täällä on, mitä? Mitäs Nessulle on? Kukku! Siinä on sinulle joululahja! Jaha, eikö se kiinnosta hirveästi? No, mut entäs tämä? Mitäs täällä on? Nessu! Nyt se ei ole yhtään messissä.
se on? Onko? Pitääks ne avata sulle vai? Kyllä sä osasit viime vuonnakin avata ite. Siinä on sinulle lahjoja. Yhden lahjan sä sait jo eilen. Siellä oli seepaa siinä paketissa. No niin. Avataan sulle vähän. Mikä täältä tulee? Mitä se Nessukka saa niin? Mitä siellä on? Nessu, mikä siellä on? Mikä siellä on? Mikä siellä on? Mikä rotta sieltä tulee? Mikä? Otapa se sieltä, ota. Jaha. Ehkä sä palaat siihen kohta uudelleen. Nessu! Kato! Nessu! Kukku! Nessu! Kato! Mikä täältä tuli? Tästä se tykkää ja hulluna. Silloin näitä jo pari. Se on ihan hulluna näihin. Yhden se tappoi jo. Tuolla on semmonen päristin tuolla ton persuuksissa ja tota, se repi sen sieltä irti. Se on ihan innoissaan. Mitäs täältä löytyy muuta, Nessulle? Katos mitä löytyy. Ei kun täällä, ei siellä mitään oo. Nessu! Mitäs nää on? Hyvää joulua, Nessu! Kyllä se. En mä tiedä, se on ollut tänään koko päivä yksin, että nyt se on vähän niin kuin nälissään ehkä jo. Mm-hmm. Ja siitä puheen ollen, mitäs täällä on, Nessu? Mitäs täältä sattuis löytymään? Huh? Mitäs täällä on? Mikäs se olis? Seepapurkki! Eikö tää oo seepa? Vai onko jotain muuta? Kurmet, jotain tonnikalaa ilmeisesti. Mites tää on? Sisältää lohta. No niin, joo, lohi siinä sinulle. Ja sitten on tämmönen ruokakuppi, vesikuppi. Onko tää koirille vai kissalle? Ei siinä ole mitään väliä jokkoja. For cats and dogs, no niin. Semmonen. Sieltä sä pääset syömään kohta. Mä laitan sen kyllä varmaan pesuun ennen. Laitaanko se pesukoneeseen? Astian pesukoneeseen jopa. Aha. Tuolta nyt kuuluu jotain rapinaa, siellä on parveke auki, niin se on nyt niin kiinnostunut sinne menemään. No tykkäsitkö se sun lahjoista? Kissat on just niin kuin noin tyypillisiä. No, ei se. Kai se niistä tykkäs. Kyllä se tykkää. Tosta se tykkää ainakin, sen mä tiedän. Ja tostahan se tykkäsi ihan hulluna. Nää on uusia juttuja. Ne pitää nyt repiä noista pahveista vielä. Mutta kyllä Nessu osattaa, että mä meidän laittaa sille iltaruuaa. Joo. Mut mä en nyt laita vielä. Pitäisikö silleen laittaa kuitenkin tää lohi? Jos laitetaan sille tällainen. Laitetaan sille tämmönen, joo. Tuolla on minun lahjoja, osa. Osa on vielä äidillä, kun mä en saanut nyt kaikkiin nyt niin kuin samalla kertaa. Mulla on siellä pyyhkeitä ja lakanoita ja kaikkea sellaisia siellä vielä on. Niin tässä on nyt osa, siellä tuli pari paitaa. Itse asiassa toi harmaa paita tuolla on. Semmoinen, mä ostin sen itse, vai ostiks sen äiti joskus. Mutta se on ennen joulua, mutta se on niinku tavallaan uusi, kun mä en ole käyttänyt sitä vielä, niin sit se sopii tohon noin. Ja sitten on tuli tonne huppari. Suklaata, toi on enemmän kuin suklaata, toi on maailman parasta after eight. Sitten tuli tämmönen herrasmies lakrits, oikein kiva. Pöytäkello, se on tosi hieno, se on tommonen niinku alumiininen. Siinä ei ole mitään herätyksiä, se on vaan ton näköinen. Mä laitan sen kyllä tonne jonnekin, aivan mahtava. Sitten tuli hygieniaboksi. Mikä tää on tää?
kiroileva siili juttu, semmonen tuli tommonen teema lasi. Sitten tuli uusi minioni minioni toi toveli, eli sano se, mihin kuivataan, pyyhe, herra jostas. Semmonen tuli, aivan mahtava, se on niinku ton näköinen. Joo, sitten tuli työkalusetti. Tossa kerrotaan, mitä kaikkea siinä on. Tommonen. Varmana on hyödyllinen säätämisessä. Ja mikä parasta, sitten tuli saulit. Saulit, voi herra jestas, nyt mä pääsen isännöimään. Mulla on isännöintikengät. Aivan mahtavaa. Joo, niin, ja sitten tuli tällainen. Tääkin on äitiltä. Se, kun se oli täällä, mä muistan milloin se täällä oli, niin kun se oli ruokkimassa kissaa, mä olin Hyvinkäällä, niin se näki nää mun, mitä mulla on tällä hetkellä, niin se tuli siihen tulokseen, että mä todellakin tarvitsen uudet, ja ihan oikeassa oli. Joo, ja herkkusuklaa. Täydellistä. Täydellistä. Mä en tiedä, siis nämä kaksi, nämä on sellaisia, niinku, onko se sitten lempisuklaata, kun se kuulostaa niin mitättömältä siihen tarkoitukseen se sana tai lause, kun mitä nämä yhdessä on, siis nämä on jotain aivan taivaallista. Se on ehkä oikea sana. Joo, osa on vielä niin siellä äidillä tosiaan lakanoita, pyyhkeitä. Semmosia, mitä mä oon toivonut, niin ne on siellä. Siis aivan liikaa, niin kuin mä laitoin tuonne Instaan just äsken kuvan näistä ja kiitin, että aivan liikaa, eikä tässä olisi kaikki. Et mä oon nyt, niin kuin, mä oon häkeltynyt tähän määrään. Mä olen jo niin vanha, että ei mulle hirveästi tarvitsisi näitä lahjoja enää roudailla, mutta en mä tiedä. Niin kuin mä sanoin edelleen siinä postauksessa, että kai mä teen sit jotain oikein. Kai tää on merkki siitä sitten. En mä tiedä. Ihan kiva. Olen kiitollinen. Kyllä. Et jeesustelun. Joo, oli ihan pakko käydä hakemassa ne loputkin sit tuolta äidiltä. Jotta nyt kaikkien lahjat pääsevät kuvaan. Aloitetaan nyt sit ihan ensimmäisen. Tätä mä oon nyt käyttänyt pari päivää. Tämmösen pipon sain. Ja mitäs muuta täältä löytyy? Nyt ehkä yksi hienoimmista lahjoista, mitä on saanut, on siinä. Se on Vallila. Se on Vallila. Mitäs täällä on? Niin. Vallila pussilakana setti. Siinä on tämmönen hieno pinta, tai siis kuvio. Aivan mielettömän makea. Tosta näkyy talvimaisemaa. Siinä sanotaan pohjoinen design. Riina Kuikka. Semmonen tyyppi on sit sen suunnitellut. Okei, tosi hyvä. Toi menee pesuun ja sit se tulee käyttöön. Mä laitan sen heti. Sitten niitä toivottuja. Kun ihmiset kysyy, että mitä mulle nyt oikein keksis. Mä sanon, että en mä tiedä, että en mä mitään tarvitse. Mut jos jotain, niin olis näitä, miksi mä en osaa sanoa tätä, pyyhkeitä. Niin tässä on nyt tämmönen paketti pyyhkeitä. Tässä on noin päin. 6 pientä, 2 tommoista keskikokoista ja 1 iso on tossa noin. Otas, saadaan se toi pois, niin siitä näkee minkä kokoisia tänne tulee. Tai siellä on. Ja sit suunnilleen samankokoinen setti. Tämmösiä vaaleita sitten. Siihen on jo mennyt pölyä. Mut joo, kotikulta merkki. Siinä on pyyhkeitä nyt sitten, että mä pääsen heittää tosiaan noin vanhat pyyhkeet pois. Tossa on sit näitä pieniä tai keskikokoisia, niin kuin mä sanon, on siinä kanssa. Ja sitten tuli lakana. Eli nyt on uusi lakana ja sitten on toi pussilakana setti. Eli tuossa pussilakana setissähän siis, eikö settiin kuulu myöskin, joo, tyynyliina, aivan mahtava. Joo.
Että tällaiset nyt mulla niinku on niin ja sit joo, kyllä tämäkin tuli tota noin niin käärrettynä pakettiin. Mä muistan, että mä sanoin tästä mun äidille, että tota noin niin, että tämmösen mä haluaisin, että mä näin kun toi Tiia meni ostaa Mikolle tämmösen ja niinku ihan muuten vaan, niin mä sanoin, että kun jos tollasen jostain löytää, mä en oo mukana, niin ottaa mukaan ja se nyt sit laittoi sen ihan huumorilla pakettiin. Joo, mutta tämmösiä nyt sit on. Mä en tiedä, onks mulla vielä jotain muuta? Onks mulla jotenkin päällä ne tai jotain, mä en oikein tiedä. Siis toi pipo nyt ainakin oli. Se oli niinku mun päässäni jo. Mut joo, tässä on nyt suunnilleen niinku se pakettimäärä, mitä mulle tuli. Ja niinku näette, niin ihan älytön määrä. Olen kiitollinen, todella kiitollinen. Mitä, onks täällä vielä jotain? Herra jestas, täällähän on vielä jotain. Mitäs täällä on? Niin. Siskoni Jaana on ollut taiteellinen ja tehnyt tämmösen kivan joulupullon mulle. Anteeksi. Mutta täällä on itse tehty salmari ilmeisesti. Tämmönen sotti. Täällä lukee jossain jotain. Kun se nyt on ton karkin. Karkki on just tullut tohon eteen. Salmari shot. Ja sit täällä alhaalla lukee jossain, että sekoita tai ravista. Turkin pippuri viina vesi. Ravista hyvin. Sitä pitää sitten ravistaa ja nautiskella. Tää on oikein kiva. Tästä taitaa tulla perinne. Aivan huippujuttu. Kiitos. Siinä ne nyt sit oli. Siis joo, siis mä en tiedä miten mä tonne, toi on niin iso toi pussissa sinne meidän sukkua, mutta löysihän se sitten tähän kuvaankin. Mä otan nyt uudelleen instan ja sitten te pääsette takaisin siihen videoon, mitä mä tavallaan jo tein. Niin joo, kiitos tosi paljon ja vau, mä oon tosi otettu. Olen todella otettu, olen, joo, kiitos. No nyt mä menen laittamaan Nessulle sen, minkä mä hukkasin johonkin. Missä se on? Tossa. Nyt te muuten näette vähän tää mun uutta järjestystä, mistä mun piti tehdä vähän parempi video. Mä teenkin. Tää meinaa on jo vähän sotkunen, mutta säätöpöytä edelleen siellä, missä se olikin. Mutta siis paljon siistimpi yleisesti. Ja sitten on tämä. Siinä on niinku uusi hylly. Tommonen Ikean. Mä en muista mikä tän nimi on. Parinkympi hylly. Ja sit mä laitoin tän pöydän tähän yksinään ja nyt on tässä tää. Mä en oikein tiedä vielä tätä näyttöä, että mä ehkä tärrän odan vielä pois tästä. Mulla on 4K-näyttö, niin siihen kyllä riittää ihan hyvin pöytätilaa ja mä voin virtuaalipöytiä käyttää näin. Jos sit tulee tarvetta sellaiselle. Mut niinku tässä on näiden puolet mä vaihdan, eli tuo valosysteemi menee tohon, missä on toi kajari nyt. Ja niinpä pois mä pääsen tohon säätimeen helpommin tästä. Se on. Kone on lattialla, mä en oikein pidä siitä, koska se pölyttyy todella herkästi. Mutta no, imuroinnilla, kyllä se siitä. Periaatteessa mä voisin sen laittaa myös tänne. Ja sitä mä ajattelinkin, mutta sitten taas justiin nimenomaan talvisin, niin kuin nyt on, niin patteri hohkaa kuumuutta, että ei se ehkä palvele hirveästi sitten ajatusta, että kone pysyisi viileänä. Ja tässä on säätöpöytä. Tässä on mulla nyt projektia, mulla on muutama IBM, itse asiassa tää on IBM, ja tää täällä alla on Lenovon, brändätty Lenovolle jo, mutta ilmeisesti nämä kummatkin on tehty IBM tehtaalla vielä Jenkeissä aikoinaan. Mutta tää on niinku se rajapyykki, T60 on malli, niin Lenovon brändäyksellä ja sitten taas IBM brändäyksellä. Sama kone periaatteessa kuitenkin, se on aika hieno, semmonen historiikki systeemi on tossa meneillään. Se on siis tuon näppiksen alla. Noin. Siinä on IBM, joo, mutta siis täällä sisällä ja takana lukee Lenovo. Joo, okei. Mutta joo, mä lähden nyt antamaan kissalle jouluruokia. Täältä. Ja näihin kiitollisiin tunnelmiin täältä tähän.
Joo, näyttää kurmea sapuska kelpaavan. Vetää aivan innoissaan. No, hyvä että kelpasi. Täältä tähän herkuttelumaisiin tunnelmiin.